Niin, Imatrikosken urheilutalo ja Partoo. Kuvaahan se, että on minun vaikka. On päällä. On päällä. On. No niin. Mamba. Helvetin kevyet. Tosta. Tuo. Nee. Se tuossa ekalla. Tässä on voidaan näkee sitten mihin kiekko heittää. Lähtee tuosta zoomassa. Eli se on tuossa. Okei. Se lähti tuohon kaiviin. Siitä. Zoomin taaksepäin. Right. Kaata kupas kaattu kun mulku. Vähän haisee. No kyllähän se kaattu. Näin rassu puu. No niin. Oi, no se. Nyt tuli puu ettei. Tulee seuraava. Oho. Se on siellä. Tässä lähti tällainen liika vasempaan ikään suoraan. Viimeisen kun meitä on kommentoinut. Yksi terava niin. Joo. Ei tässä vaan. En mikä tuohon heti askelia. Tää oli pretty good. Hyödynsin tuota liukumaa tuossa. Niin. No niin, Hirveä hyppy vielä tonne. No. Nyt tulee takkainen tekniikka. Jäi, kun siinä oli takana. On pakko yrittää paikaltaan. Ei tosta tuu mitään vauhikas, kun niin liukasta. Ops. Hirveä läpommu. Taito. Sieltä. Ui! Taas sitra saasti. Ja siihen ensimmäisen. No katsotaan, saaks mie yhtään parempaa? Näyttää aika huono. Mitäs mie heitti? Nyt se ulkona meitä hirveä haisee, ihan pakko käydä. Annukkahan supittaa siihen heittää. Eikö haiseri? Tälle. Niin se kääntää. Niin Ylikääntää. Alivaka. Kato, oliko sama puu? Niin nätistä lähti lentää. Kaksonen varmaan Leoksa XVI. Makko. Vittu menee siltä. Kovasti kääntää. Se on muuten lättäks. Se on siellä. Terottaa hirveä vauhi. Vauhilla. Korkea. Kato kun me Ternil tyrkkää, tässä menee
Mihin meinasit tyrkätä? En tiedä, Piru se kerran. Katsotaan. Mä yritän pysyä kameralla perässä. Älä vittu! Sain kameralle. Kaksi on varmaan osa XVI. Takana. Aha. Rärik. Nää meni korille. Näet se Pirko rukkaasti. Äijä vittu mennään Pirko ottaa. Äijä heti oikeesti. Oho. Nyt menee velikki autotielle. Onneksi nämä penkki. Niin. No niin Jukka. Se oksa. Jos lähtee normaalisti, niin